photo, second order. Sorry, I'm going to another planet. Oh. Because when we came down, it was a shock. Yeah, still like that. Oh. And you are a bit scared because it's so hot that you get scared. That you feel much than the dog, yeah. Did you buy anything? Buy anything? Oh, Mr. Oh, like leather jackets or... Yes, all of it. Yeah. Silk Bursa. Oh, yeah. Gold in Istanbul. Oh. And leather hair or skin. Yeah. Yes. Nice, nice. Silk in Bursa? Yes, Silk Bazaar in Bursa. It's the cheapest city where you can buy silk. Yes, and Mahso. Yeah. Yeah. And also gold. Captain is on the Captain's Bridge. Şeyde kaptan şeyindesin, köprüsündesin diyor. Yani bu da güzel oldu sonuçta. Fotoğraflar gitti ama. Ne? Fotoğraflar vardı gitti. Mata ko pikko pätkä. Tässä on hieno iso viinipuu. Iso viinipuu. Eikö? Viikunapuu. Viikunapuu. Mene Mia kuvaa. Kävele sinne. Viinipuussa on raakit. Näyttää vaikka ruusua, minä olen niinku takana. Onko se elävä kana? Joo, kävelee. Täällä on se puisto. Kuvasinko mä eilen tätä? Et oo kuvannut. Tuolla takana on iso viikunapuu. Kana haluaa myös kuvata. Hotellien eessä. Viikunat on vielä raakoja. Höönän aaltolla kävelee. Kissa tulee. Tää kissasta kuvaa. Ja kummallisen näkyy. Niin ja näytä kissaa. Missä kissa? Niitä pääsystä kissuja tehdään. Aina ruuta. No dance. No pas dance. This morning, I could not dance.